Sieltä lähti 5. video pyörimään. Kello on 3. Mä ajattelin, että nyt kun on perjantai ja mulla alkaa loma, niin mä voisinkin oikeastaan laittaa nyt koneen kiinni, heittää sen tonne boksiin lukkojen takia ja lähteä tästä loman viettoon. Tuossa alakerrassa meillä on after workit. NR on tulilla. Vois käydä ottaa siinä vähän matsia ja käydä moikkailemassa movilaisia. Tosiaan on täällä meidän työtilassa Mothership of Workillä Pieni Robertin kadulla ja mä ajattelin, että mä voisin jutella vähän kesälomasta. Mulla on tänä kesänä ruhtinallinen 1 viikko lomaa. Aloitin tosiaan hurjalla silloin tuossa tammikuussa, niin ei ole kerinnyt kertyä vielä noita lomapäiviä niin paljon, niin nyt mennään tää kesä tällaisella vähän vähemmällä lomapäivillä, eli ei päästä nauttimaan ihan täydestä lomasta. Mulle oikeastaan täysi loma on 4 viikkoa, se on ollut mulla 2 vai 3 kertaa mun elämän aikana silleen, että mulla on ollut 4 viikkoa lomaa. Ja on tainnut oikeastaan 2 kertaa pitää se vaan putkeen. Ja kesäloma on siitä jännä, että mä oon sitä nyt hehkuttanut tässä aika paljon. Totta kai sitä on odottanut, että on lomaa, vapaa-aikaa. Kerkesin tosiaan viime kesästä tonne jouluun saakka olemaan lomalla, eli hain töitä. Siinä ei kyllä paljon lomailulta se tuntunut se homma silloin, koska kyllä siinä oma stressinsä koko ajan on ja et sä siinä osaa ottaa samalla lailla rennosti. Niin oikeastaan tuo loma on silleen jännä juttu, että siitä jää heti sellainen fiilis, että nyt mä oon tässä lomalla ja tätä on kauan odotettu ja tosi moni niinku elää sitä lomaa silleen, niinku, elää elämäänsä ja odottaa sitä lomaa. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että siinä vaiheessa pitää ehkä pikkasen miettiä, että niinku, totta kai se vapaa-aika ja oma aika on arvostettavaa ja niinku siitä pitää olla iloinen, että on vapaa-aikaa, mutta sitten se, että onko se sun muu arki sit kuitenkaan sellaista, että jos sä vaan odottelet sitä vapaa-aikaa ja lomaa, että mä ainakin nautin tällä hetkellä mun omasta duunistani ja tykkään tehdä sitä. Joo, välillä on vähän hyvä lepäillä ja niin kuin täytyy sanoa, että tää viimeinen puoli vuotta nyt tässä hurjan matkassa kun on ollut, niin on tullut aika paljon opittua uusia juttuja, uusia asioita, jotka on sitten vienyt tietyllä tapaa energiaa aika paljon, niin mä sanon, että tuo tuleva viikko tulee olemaan tosi mahtava. On suunnitellut sinne kaikennäköistä, mutta siitä tuossa vähän myöhemmin. Toi kesäloma, jos ajatellaan silleen, että kun aika monella on se 4 viikkoa, niin siinähän aika usein on sellainen tietty rytmi, miten se menee. Ensimmäinen viikko menee vähän niin kuin palautuessa siitä työstä, tuntuu tosi raskaalta sen pitkän purtamisen jälkeen, että no niin, nyt tulee sellainen vähän niin kuin stressilaukeja siitä, että ensimmäinen viikko menee vähän palautuessa. Toka viikko alkaa olemaan jo aika hyvää lomailua jo, ja 3. viikko on oikeastaan se, ehkä musta tuntuu, että se on aina ollut se paras viikko, eli silloin on oikeasti tosi hyvässä lomamoodissa, koska kyllä se vaan se työnteko jatkuu sen lomankin jälkeen, ja 4. viikko on yleensä sitten jo sellaista vähän niin kuin odottelua ja paluuta takaisin siihen työelämään. Niin siinä vaan loppujen lopuksi oikeasti käy. Ja nyt mä oon miettinyt, kun mulla on tossa toi 1 viikko lomaa, mä mietin ennen kuin mä ilmoitin, että mä voisin pitää että heinäkuun viimeisen viikon nyt lomaa, niin mietin sitä, että pitäisikö se lyödä paloiksi ja pitää silleen pätkittäin tossa syksyllä, että lähtis käymään vaikka jossain kaupunkireissulla tai jotain tällaista. No en sit ajatellut, että pätkin sen ja käytän sen sitten pimenevinä iltoina tuossa syksyllä, vaan ajattelin, että nyt otetaan tähän heinäkuun loppuun. On ihan kivan rauhallista duunien puolessakin nyt ollut tässä heinäkuussa ja nyt taas jatkuu kovalla sykkeellä sitten tuossa elokuussa noin hommat taas, valmennukset kaikki jatkuu, niin voi olla ihan parempi, että mennään sitten ihan työn merkeissä toi syksy. Ja talvilomaahan nyt ei valitettavasti edes ole kertynyt, mutta kuitenkin. Niin mutta ensi viikolla tarkoitus olisi hoitaa sellaisia niin kuin juoksevia asioita pikkasen pois alkuviikosta. Mä oon miettinyt personal trainerin hommaa, mistä mä tapaan sellaisen tuossa alkuviikosta. Sitten olisi someduunareiden lounas tapaaminen, olisi tiistaina afterworkit, mikä on siellä piipahtamassa, moikkaamassa muita someduunareita. Ja sitten sen jälkeen keskiviikkona mä lähden
Lahteen ja on siellä sitten ihan viikon loppuun saakka. Siinä olisi tarkoitus ehkä nähdä jotain frendejä siellä Lahden suunnalla ja katsoo, jos sitä vähän juhlistaisi lomaakin. Mutta sellaisia suunnitelmia mulla olisi oikeastaan kesäloman varalle ja sellaisia mietteitä. Kyllä mä ajattelin nyt niinku ottaa kuitenkin suht iisisti tämän loman. En aio pitää somelomaa todellakaan. Haaste jatkuu edelleen. Mielenkiintoisia aiheita tulossa. Mä sain tuossa päivällä erittäin hyvän syötteen tuolta Twitterin puolelta. Nousi sellainen, että fanittamisesta ja kannattamisesta voisi tehdä videon, niin siitä todennäköisesti tuun kuvaamaan huomenna. Eli puhun vähän fanittamisesta, minkälaisia juttuja, mitä se mulle merkitsee, koska niinku elän aika vahvasti jalkapalloa ja kaikki ei aina ymmärrä, että mikä siinä on siinä fanittamisessa ja niinku siinä kannattamisessa niinku niin iso juttu ihmisille. Mä pyrin avaamaan sitä vaikka tuossa huomisella videolla enemmän. Mutta nyt on kuulkaa sen aikaa, että mä lyön tässä konetta kiinni, vien sen tonne talteen. Ja ei muuta kuin lomalle lompsista, palataan sorvin ääreen, nyt lomalla viimeinkin, mitä ikinä näitä nyt onkaan, näitä kuluneita läppiä tosta lomasta. Mutta ei mitään, palaillaan huomenna mielenkiintoisen fanittamisasian parissa, nähdään huomenna, moi!